Joo. Linjaremontti. Tällainenhan tilanne aika usein on linjaremontissa. Toiveiden tynnyri on nyt avattu, kun osakkaat remonttitarpeesta kuulevat. Tehdäänpäs meidän talosta nyt kokonaan uusi rakennus. Tässä vaiheessa hallituksella pitää olla koko ajan harkintamyssy päässä, eikä lähteä mukaan kaikkiin toiveisiin. Tehkää tarveharkintaa huolella. Pohdiskelkaa asioita. Keskustelkaa. Taloyhtiön hallitus on orkesterinjohtaja, joka päättää tahdin ja sävellajin. Urakan eteneminen edellyttää hankesuunnitteluvaiheesta asti määrätietoista ohjaamista. Se on taloyhtiön hallitus, joka on isäntä ja toimii tilaajana tässä projektissa. Pitäkää langat käsissänne. Korjaushankkeeseen ryhtyvällä tulee olla hankkeen vaativuustaso huomioiden riittävät edellytykset ja pätevä henkilöstö projektia vetämään. Linjaremonttihankkeessa tarvitsette hyvät asiantuntijat mukaan projektiin. Hallituksen tulee valvoa projektia koko hankkeen ajan varsin tarkasti. Hankkeessa vaaditaan paljon isoja päätöksiä, niin suunnitteluaikaan kuin myös toteutusvaiheessa. Hallitukselta puuttuu usein työkaluja ja ammattitaitoa järkevien päätösten tekemiseksi. On tehtävä hyvin isoja päätöksiä, mutta ei ole tietoa vaihtoehtojen taloudellisista kustannuksista. Asiantunteva hankesuunnittelija ja asiantunteva projektipäällikkö ovat erittäin arvokkaita resursseja ja välttämättömiä tässä hankkeessa. Tämä nettisivusto antaa jo sellaisenaan vinkkejä ja ohjeita projektin läpiviemiseksi vaihe vaiheelta. Dokumenttipaketti sisältää erilaisia tarkistuslistoja ynnä muuta hallituksen kenties tarvitsemaa aineistoa projektin eri vaiheisiin. Kustannuspaketti tuo mukaan myös kustannustietoa määrälaskentamenetelmällä laskettuna. Projektin kokonaiskustannukset määräytyvät pääsääntöisesti jo tarveharkinta- ja suunnitteluvaiheessa, minkä vuoksi tulee heti alussa olla selvät suuntaviivat, kuinka projektissa edetään. Tässä näkyy suunnilleen, kuinka projekti taloudellisessa mielessä etenee. Kun lähdetään tarveselvitysvaiheeseen, niin lähdette itse asiassa sitomaan kustannuksia jo aika suuressa määrin. Asiantunteva hallitus miettii kustannushaarukan. Mennäänkö minimitasolla, vai onko taloudellisesti järkevää tehdä nyt vielä jotain lisääkin? Suunnittelussa ja budjetoinnissa on hyvä olla aina tietty haarukka, missä edetään. Sitä mukaan kun hankesuunnittelu etenee, yleissuunnittelu etenee ja toteutussuunnittelu etenee, muuttuvat suunnitelmat yhä tarkemmaksi ja myös kustannustaso tarkentuu. Toteutussuunnittelun valmistuttua on jo yli 80% urakan kustannuksista niin sanotusti sidottuna. Sen jälkeen siirrytään urakkatarjousvaiheeseen ja silloin ei enää juurikaan ole mahdollisuuksia vaikuttaa kustannuksiin ja urakkatarjoushintoihin. Todelliset kustannukset menevät täällä huomattavasti alempana. Kun toteutussuunnittelut on tehty, niin kustannuksia on syntynyt vain murto-osa todellisista kustannuksista. Eihän siellä ole oikeastaan muuta kuin ylimääräisiä yhtiökokouksia, suunnittelukustannuksia ja erilaisia riskikartoituksia taloyhtiön sisällä. Siinä vaiheessa, kun urakkatarjoukset on tehty ja allekirjoitatte urakkasopimukset, lähtevät projektin kustannukset hyvin nopeassa tahdissa myös toteutumaan. Urakkatarjouksissa on yleensä aika isoja heittoja riippuen tarjoajasta. Usein on ollut jopa 30% eroja tarjoushinnoissa. Muistakaa myös se, että urakkahinta ei suinkaan ole projektin lopullinen hinta.
Olemme tekemisissä saneerauskohteen kanssa. Puretaan vanhaa ja korjataan uutta. Aina jokaisesta taloyhtiöstä löytyy yllätyksiä ja edessä on lisätyötarjouksia. Suunnittelijalla ja valvojalla on aina pieni pelko konsultin vastuista ja niistä mahdollisesti aiheutuvista kustannuksista. Siksi saattavat asiantuntijat tehdä suunnitelmia hieman varman päälle. Olkaa kriittisiä kaikkien suunnittelijoiden ja asiantuntijoiden kanssa. Vaikka olisitte maallikkoja, käyttäkää paljon aikaa esisuunnitelmien ja lopullisten suunnitelmien tarkastamiseen. Olkaa mukana kokouksissa. Valmistautukaa kokouksiin. Kokouksissa on yleensä esityslistat. Käykää esityslistat etukäteen lävitse, että olette valmistautuneita osallistuessanne kokouksiin. Taloyhtiö tarvitsee hankkeessa välttämättä ammattiapua. Näin myös tarjouspyyntökierroksen läpiviemiseksi. Tarjouspyyntövaiheessa teillä yleensä on jo projektipäällikkö valittuna ja projektipäällikkö hoitaa tarjouspyyntökierroksen. Rakennusaikaiseen suunnitelmien muuttamiseen ja siitä aiheutuvien kustannusten hallintaan tulee kiinnittää huomiota. Rakennustöiden aikaan tulevat muutostyöt ovat usein paljon kalliimpia kuin tarjouskilpailuun sisältyneet työt. Mitä täydellisemmät suunnitelmat ovat, sitä vähemmän teillä tulee olemaan lisäkustannuksia. Muistakaa, että taloyhtiö ei ole rakennusurakoitsija. Teidän ei tarvitse rakentaa taloa niin, että saadaan talon asunnot myydyiksi. Ette ole tekemässä uutta nykyaikaista rakennusta. Riittää, kun korjataan se, mikä lähitulevaisuudessa rikki menee. Nykyaikaistukset eivät useinkaan nosta asuntojen myyntihintaa eli asunnon arvoa. Tässä näkyvät hankkeen työvaiheet. Nyt olette tarveselvitysvaiheessa. En käy tätä kalvoa läpi sen suuremmin. Tämä nettisivusto auttaa teitä järjestelmällisesti eteenpäin tässä vaatimusten ja eteen hyppäävien uusien asioiden viidakossa. Nettisivu etenee sitä mukaan, kun myös teidän projektinne etenee. Toisin kuin luullaan, on rakennusliikkeellä usein varsin matalat organisaatiot tarjouslaskentaan. Voi olla, että rakennusliikkeessä on yksi henkilö pääsääntöisesti, joka tarjouslaskentaa tekee. Voi olla, että ei ole edes yhtä kokopäivätoimista tarjouslaskijaa. Tämä johtaa joskus siihen, että tarjoukset saattavat perustua vain kokemuksen tuomaan neliöhintatietoon tai johonkin muuhun karkean hintatason määrittävään menetelmään. Tarjouspyynnöt kannattaa laatia niin, että se mahdollisimman paljon auttaa urakoitsijoita tässä heidän resurssipulassaan. Täsmällinen, nopeasti havainnollistava, mahdollisesti muitakin apuja antava hyvin kirjoitettu tarjouspyyntö ja hyvin organisoitu tutustumiskierros vaikuttaa aivan oleellisesti tuleviin tarjoushintoihin. Mutta nyt te olette vasta projektia aloittamassa. Siinä vaiheessa, kun urakkatarjouksia haetaan, olette jo aikamoisia asiantuntijoita näissä linjaremontin vaatimuksissa. Urakkatarjouksissa tulee olemaan suuria heittoja. Korona ja nousseet korkotasot nostivat urakkahintoja rajusti. Nousseita hintoja koetaan näköjään vaikeaksi lähteä nyt alentamaan, kun urakoitsijat ja myös tavarantoimittajat ovat tottuneet uusiin korkeampiin hintoihin. Tällä hetkellä meillä ei enää ole materiaalipulaa, mutta hinnat tuntuvat olevan edelleenkin hiukan korkeahkoja. Saahan nähdä, kuinka rakennusalan lama vaikuttaa urakkahintoihin. Tuleeko nyt enemmän kilpailua, kun rakennusliikkeellä on vapautunutta rakentajakapasiteettia ja se kapasiteetti pitäisi saada jonnekin järkevästi sijoitettua? Annoin tässä pienen katsauksen urakkahintojen muotoutumisesta, mutta muistetaan kuitenkin, että vain urakoitsija tietää oman yrityksensä kustannustason ja urakkatarjoushinnan perusteet. Kiitos kun jaksoit katsella.
Painathan yläpeukkunappia, jos olet sitä mieltä, että näistä videoista on apua muillekin. Onko sinulla ollut ongelmia tähän aiheeseen liittyen? Jos kommentoit tuohon alle, niin muutkin tulevat tietoiseksi ongelmasta.